Jaa. Eikö milloin ei? Si dito. Hoitaa. 28 Andrea Kiman, Evera, Ja sitten mä otin sinne, se oli Oulussa, se sitten kappaa mä käyttänyt niin vallan sitä. Se on parempi kuin se, että painaa täältä. Ja se skarppaa siihen kohtaan, jos mulla olisi hevonen siinä, niin pitäisi saada siitä. Täytyy sanoa, että hirveä opiskelu sitten käy. Mitä teit? Joo. Noin ja sitten se noin ja sitten siellä oli vielä yksi. Kun yleensä se ei tule se hyppy oikeaan kohtaan, se painaa, se on joku liikaa ennen tai jälkeen. Siis ihan normaalissakin. Sehän on äärettömän hyvä se lammas, ja varsinkin hevosa. Tuli kuva, mutta tuo ei tullut kohta. Joo, joo. Jos ottaa videokuva, niin sitä videosta sitä muuta. Joo, sekin on mahdollista. Ei, se on Mutta tää on jotakin uutta. Ei ole totta. Totta. Nyt se Tarkistusseura,